ranskalainen kovassa paikassa heti välittömästi. Sitten Daniel Bailey, Antigua ja Barbuda. 2 vuoden takaisten maailmanmestaruuskilpailujen 4. Ja siihen sitten viereen vuoden 2003 maailmanmestari Kim Collins, St. Kitts ja Nevis. Olympiakisoissakin 3 kertaa loppukilpailussa viihtynyt. Collins on juossut tällä kaudella 10.05 ja esiintynyt kyllä edukseen molemmissa juoksuissa. Erittäin iltonaista rullaavaa menoa on Kim Collinsilta nähty. Voisi sanoa taas ehkäpä pienen tauon jälkeen. Ja sitten Usain Bolt tulee sitten hetken kuluttua esittelyyn, kun Bolt miksi vielä pääsee siinä näyttämään omat tuuletuksensa. Olympiakisojen kaksinkertainen 3. Pekingistä. Tämän kauden tilastoaika 9.94. Ja sitten Usain Bolt. 3 olympiakultaa, 3 maailmanennätystä. 3 maailmanmestaruutta, 2 maailmanennätystä, siinä sitä riittää tarinaa. 5 timanttiliigan voittoa tällä kaudella. Ja nyt sitten on tilaisuus ottaa se toinen maailmanmestaruuskisa. Parta näyttää olevan kunnossa. Sama koskee myöskin hiuskuontaloa. Ja mies on sitä mieltä, että molemmat ovat ihan hyvässä kunnossa. Johan Blake ottaa vähän rauhallisemmin. Ei siinä esitele kovin paljon ulkomuotoa, vaan näyttää ainoastaan, että näin pienestä se voi olla kiinni tässä finaalissa. 9.89 on Johan Blake ladannut Lontoon. Voittaja juossut 200 metriä 19.78 ja kenties kovin haastaja. Sitten Nesta Carter Jamaika. Mikä on sitten Carterin panossa tässä kilpailussa? Carter, joka on myöskin maistanut arvokisoissa viestissä olympiakultaa 9.90 tällä kaudella juostu tilastoaika. Ja ulkoradalle sitten tulee, voisiko sanoa, toinen Euroopan toivo. Ranska on saanut 2 miestä loppukilpailuun. Christophe Lemaitre, joka on juossut tällä kaudella upeasti 9.92. Kolmenkertainen Euroopan mestari viime kesältä on nyt sitten tiukassa paikassa. Miesten 100 finaali, sähköinen finaali alkaa. Ja sille se nyt näyttää, että se on Bolt vastaan Blake. Bolt tarvitsee kuitenkin kohtuullisen hyvän lähdön. Loppu sitten kyllä sujuu, se on nähty. Blake on ollut hirmuisessa iskussa. Täällä tulee varmasti pitkän matkaa alle 10 sekunnin, jos olosuhteet vaan on myötä. Kumpikaan ei ole täällä joutunut vielä olemaan tosissaan. Sitten pronssista. Lemaitre on iskuetäisyydellä pronssiin. Sitten siellä on Collins, Dix, Carter varmasti. Ja mikä huomiolle pantavaa? Glenn Mills vastaa muu maailma. 4-4. 4 Glenn Millsin valmennettavaa. Bolt, Blake, Bailey ja Collins. Vico Ranska, Bailey, Antigua ja Barbuda, Collins, St. Kitts ja Nevis, Dix Yhdysvallat, Bolt Jamaika, Blake Jamaika, Carter Jamaika, Lemaitre Ranska. Miehet 100 metriä tulinen. Alle 10 sekunnin kiihdytys on edessä. Ottaako Usain Bolt jälleen omansa? Lähtö ratkaisee. Usain Bolt on kilpailussa ulkona. Juuri kun sanoin, että lähtö ratkaisee, niin Usain Bolt ottaa vilppilähdön. Ja tämä on sensaatio, tämä on katastrofi. 10 kuvaajat vappavat tällä hetkellä nurmikolla ja siirtyvät 100 lähtöpaikalle. Tämä on sensaatiomainen hetki maailmanmestaruuskilpailujen historiassa, koska Usain Bolt, suurin ennakkosuosikki, karkaa nyt sitten oikein vakuuttavaan vilppilähtöön. Hyvä lähtö hänelle piti tulla se välierässä ja alkuerässä, se tuli se hyvä lähtö, mutta nyt hän karkaa sitten omille teilleen aivan liian aikaisin. Ja jos MM-kisoissa draamaa on nähty, niin kyllä tämä on ehkä sitä suurinta draamaa, mitä on oikeastaan MM-kisojen historiassa juuri koskaan nähty. Yksi kaikkien aikojen suurimpia urheilijoita tällä hetkellä Usain Bolt. Monen mielestä se kaikkein suurin, varsinkin nyt kun Kenenisa Bekele keskeytti kympillä, joutuu ulos 100 loppukilpailusta ja se tietää silloin sitä, että nyt ovat haastajat kokonaan ihan uusissa asemissa ja nyt se sitten tarjoaa myöskin jopa Johan Blakeille sen tilaisuuden viedä se maailmanmestaruus, mutta Ilms, Dix, Blake, Carter, Lemaitre. Olisiko tässä jopa eurooppalaisen maailmanmestarin paikka? 8 Christophe Lemaitre. Ja sitten tuli